I must do my duty. Tänään 10:00 se alkaa. Rooma. Not a day goes by that I don't think about it. The crash. This place. A life that was left behind. Some of the survivors think it was a freak accident. Others think it was fate. They want to believe that everything happens for a reason. I don't know what to believe anymore. Uudet jaksot. 31. elokuuta alkaen. Nelosella. Lost. Luvassa on pitkä kakku. The Oswald Maximum Security Penitentiary. Kylmä rinki. Kaikki jaksot. Kaikki kaudet. Maanantaisin Nelosella. Viimeisetkin salaisuudet paljastuvat. Paljas. Jälleen 14. syyskuuta Nelosella. Nyt etsitään Amerikan ykköstanssia. You are definitely coming to Hollywood. Hip hop, salsa, baletti, breakdance, kilpatanssi. Tanssi, jos osaat. Torstaisin Nelosella. Anatomian oppitunti. Izzy on entinen mannekiini, nykyään kirurgi. Wait, what about me? Honey, you get to do rectal exams. Hän tarvitsee lisää itseluottamusta. Grain Anatomia. Uusi sairaalamaailmaan sijoittuva draamasarja keskiviikkoisin 9:00 Nelosella. Mikä näistä kolmesta on vaarallisin varuste autoa tankatessa? A. Soiva kännykkä. B. Soiva CD-soitin. Vai C. Keinokuituvaatteet. Esittelemme vaihtoehdot. Ensin musiikkisoitin. Seuraava vaihtoehto. Soivat matkapuhelimet. Soittakaa! Einstein. Uusi koko perheen viihdeohjelma. Sunnuntaisin 7:15 Nelosella. The look of love. Leffaputkessa Nelosella Julia Roberts. Perjantaina romanttinen komedia Kuka sanoo tahdon. Lauantaina Valkokankaan lemmikit. Ja sunnuntaina Mona Lisa Smile. Nelosen leffat viikonloppuisin. Moikka ihmiset. Huomenna tähän aikaan ruutuun palaa tauolta Nelosen hittisarja Lost. Ja huomisesta pari viikon päästä, eli 14. syyskuuta, se saa seurakseen sitten vielä Aliaksen. Ja ei tämä keskiviikkokaan meillä tyhjäksi jää. Ensi viikolla tähän aikaan käynnistyy nimittäin Grain Anatomia. Mutta näistä myöhemmin tietysti lisää. Nyt Rooma-sarjan aloitusta odotellessa Rooman paheet -dokkarin viimeinen osa. Lähtee valmiina. 1 ja 2 ja go. Ja kosketus sinulle. Noin. Ja toinen. Ja kolmas. Ja neljäs. Ollaan jäljellä. Hyvä paussi. Siinä on terve meininki. Very fat ankles. We're here in Birmingham with Veet. And we found two mates who are both wax virgins. So, ladies, how come? Wimps. Not after you've tried Veet strips. Come on, girls. Smooth down. Hold down and pull back. How was that? Yeah, that was fine. Yeah, not bad at all. You can even use it on tiny hairs. Right. Anyone else got the fear? Are you still a wax virgin?
Äiti, saaks pojatkin ruokaa? Tietysti. Äiti, riittääkö siitä Anulle? Totta kai. Uncle Ben's on riisi, joka tuo pöytääsi enemmän ihmisiä. Nauti kaiken kanssa, sillä Uncle Ben's onnistuu aina. Te ette ole niin kuin muut. Teille on varattu suuri tehtävä maamme historiassa. Selviytyäksenne siitä, tahtonne tulee olla kuin graniittia. Sillä edessänne on myös vaikeita aikoja. Tasavallan presidentti saapuu juuri asemalle ja astelee... Tulette voittamaan tiellenne ilmaantuvat esteet ja lopulta liikuttamaan kokonaista kansakuntaa. Uskomatonta. Mittalaitteet osoittavat jopa tunnin eroa entiseen. He ovat siirtäneet puoli Suomea uudelle aikapyöhykkeelle.